kunnossa tai omaa lajiansa varten. Kyllä joo, kyllä se näkeekin, että... Sieltä tulevat palkintokorokkeelle tämän päivän sankarit. Fernando Alonso, kilpailuvoittaja, hallitseva maailmanmestari Michael Schumacher, kakkonen, Kimi Räikkönen kolmas, on kansallishymnien aika. Fernando Alonso, Michael Schumacher, Kimi Räikkönen, tämän päivän juhlakalut. Ensimmäistä kertaa Formula 1 tänään sarja alkoi Aasiasta ja se alkoi komeasti. Kruununprinssi Hamad bin Isa Al Khalifa jakaa voittajan palkinnon ja komea pysty se onkin. 36-vuotias kruununprinssi pääsee ojentamaan, saa kunnian ojentaa voittajan palkinnon hallitsevalle maailmanmestarille Fernando Alonsolle. Kakkos pysty. Menee tämän valmistajien pokaalin jälkeen sitten Michael Schumacherille ja kolmas palkinto Kimi Räikköselle. Ja varmasti Kimille maistuu eilisen katastrofiaikaa jo jälkeen tämä kolmas sija erittäin hyvältä. Valmistajien MM-sarjassa mennään tilanteessa 10-10 Renault McLaren. Kuljettajan MM-sarjassa Alonso 10, Schumacher 8, Kimi Räikkönen 6 pistettä. Mahdollisimman jännittävät asetelmat. Viikon päästä käytävään Malesian osakilpailuun muistetaan se, että näiden uusien V8-moottoreiden pitää kestää nyt sitten myöskin kaksi osakilpailua, niin kuin tähänkin asti. Eli Malesian kuumuuteen siirrytään tämän Bahrainin raastavan kilpailun jälkeen. Ja viikon päästä Kimi Räikkönen tyylilleen uskollisena ei nyt ihan hirvittävästi jaksa riehaantua tästä, vaikka varmasti sisimmässä tuntuu hyvältä tuon eilisen jälkeen. Kimi on vain tietysti tyypillinen kilpakuljettaja, mieluummin seisoisi tuossa pykälän oikealla kolmannella pallilla, mutta... Loistava, hieno kilpailu ja Räikkösen tavaramerkki ei heitetä hyvää ainetta hukkaa, vaikka tällä kertaa kyse ei olekaan champagneasta, vaan Ward-nimisestä juomasta. On Ward-juhlien aika. Kyseessä on muun muassa granaattiomenamehua ja ruusumehua sekoitettuna keskenään, eli tällainen perinteikäs bahrainilainen juoma, joka kuulemma mukaan tuoksuu noissa haalareissa vähän paremmalta tuo ruusumehun ansiosta kuin champagne, mutta kuten näkyy, niin eivät herrat sitä kovasti jaksa nautiskella, eli maku on sitten vähän niin ja näin. Siinä tämän päivän voittaja kolmikko, Fernando Alonso, Michael Schumacher, Kimi Räikkönen. Ja ennustaisin, että seuraavissa 17 kilpailussa näiden kolmen herran kesken tullaan ratkaisemaan tämän kauden maailmanmestaruus. Neljäntenä tuohon varmasti nenänsä työntää.